Jussi Halla-aho, perussuomalaisten riveistä on tullut tämmöistä väitteitä, että opettajat jotenkin aivopesisivät lapsia siellä kouluissa. Niin ootko samaa mieltä? Uskotko itse tämmöiseen? No ei tällaisia väitteitä ole tullut. Siellä perussuomalaisten nuorisojärjestö pyysi ihmisiä lähettämään heille kokemuksiaan, jos on tullut tilanteita, että kouluissa puhutaan puoluepolitiikkaa. Kyllä, ja teidän kansanedustajanne on tästä twiittailu ja kirjoittanut niin, Facebookiin, no, ja myöskin Laura Huhtasaari, europarlamentaarikko aikaisemmin. Minä tiedän ihan lähipiirin kokemuksista ja myös kansalaisilta saamastani palautteesta, että etenkin vaalien alla on ollut nähtävissä sitä, että perussuomalaiset ikään kuin nostetaan möröksi ja jonkinlaiseksi pahuuden edustajaksi tietyissä tilanteissa. Ja mun mielestä tämä on semmoista puhetta, joka ei kerta kaikkiaan kuulu kouluihin. Mutta tämä on myös kova väite suomalaista opettajakuntaa kohtaan. Ei tämä kohdistu suomalaiseen opettajakuntaan. No kehen sitten? Ne ovat yksittäisiä tapauksia. Totta kai sielläkin on ihmisiä, joilla on hyvin vahvoja poliittisia mielipiteitä, jotka eivät välttämättä aina ymmärrä pitää niitä omana tietonaan. No keskustan listalle ainakin opettajatkin on tervetulleita ehdokkaaksi, ja minä luotan suomalaisiin opettajiin niin, että heidän näkemyksensä yhteiskunnallisesta neutraalista kasvatuksesta on kestävä. Tämä on erittäin halpaa populismia. Suomalainen opettajakunta on erittäin hyvin koulutettua, hyvä, ja heillä on korkea moraali, mutta tämä ei muuta sitä, että hekin ovat ihmisiä. Jos meillä havaitaan ongelmia, niin on paljon parempi yrittää käsitellä se ongelma kuin ampua viestintuoja ja syyttää ihmisiä tuolla tavalla erittäin halpahintaisesti siitä, että me väheksyisimme opettajia. No tärkeää kuulla, että ette, koska sellaisesta kyselystä minusta voi kyllä tulla sellainen olo, ja sinä vastaat siitä vaikutelmasta. Minä vastaan osaltani siihen, että luotan suomalaiseen opettajakuntaan ja myös suomalaiseen oppimateriaaliin. Ehkä voitaisiin miettiä sitäkin, että meillä aikanaan nousi skandaali tästä Pirkkalan kokeilusta, jossa marksilaisia oppeja syötettiin koulussa kokeiluluonteisesti oppilaille, niin olisiko tähänkin asiaan mielestäsi ollut asiatonta puuttua ja oltaisiko sillä väheksytty suomalaista opettajakuntaa, jos onko siitä asiasta puhuminen suomalaisen opettajakunnan? Mutta eikä enää mitään Pirkkala-monisten kaltaista tapahtunut. Ei, mutta tämmöinenkin tapaus tapahtui, vaikka ei varmaan lainsäädännön puitteissa olisi pitänyt tapahtua. Jatketaanko ja mennäänkö näihin kyllä-ei-kysymyksiin?